Venäjän lippu liehuu. Sieltä kaverit radalle pääsevät. Mennään X30 junioreiden ensimmäistä alkuerää. Jesse Saarinen, Mika Mannila ensimmäinen rivi, Santeri Hakala, Jesse Hartonen toinen rivi. Siinä tuo neljän kärki, josta tullaan ensimmäiseen mutkaan kohta ratkomaan järjestystä uusiksi. Jesse Hartonenhan tällä hetkellä sarjajohtaja lähtee tuolta neljännestä rivistä. Kasper Korelin on tällä hetkellä sarjassa toisena. Hän lähtee tuolta yhdeksänneltä paikalta. Jesse Saarinen kolmantena tällä hetkellä ja hän lähtee paalulta nyt. Ja erot ovat tällä hetkellä pienet. Reilu 20 pistettä on kärjen. Ykkös- ja kolmospaikan välinen ero tällä hetkellä pisteistä, eli tämä olisi nyt Jesse Saariselle tärkeä kilpailu ottaa nuo pisteet ja saada kärki kiinni. Samoin Jesse Hartoselle tärkeitä, hyviä, varmoja pisteitä ottaa tästä tämän päivän kilpailusta. Nyt siellä otetaan porukkaa kasaan. Täältä vielä tulee, no hyvin se saadaan se porukka kasaan, katselee, että ehtiikö tuolla, mutta ei ehdi. Ei, tai ei ole mitään ongelmaa, hyvin ehtii, joutuuko hakemaan omaa paikkaansa, en tiedä joutuuko, mutta joka tapauksessa asettuu sinne viimeiseksi. Ja nyt on porukka nipussa, saadaanko jo tällä lähtö. Pieni rako siellä tällä hetkellä on hienosti, ja nyt vielä muistetaan antaa tuohon sisäkurviin rakoa, että kaikki pääsevät kääntymään tonne. Ja sitten tullaan nätisti. Ja näin on lähtö tapahtunut ja Santeri Hakala saa kakkospaikan. Ja sitten joku ajautuu sinne todella pitkälle, mutta pääsee jatkamaan, mutta häviää siinä varmaan kymmenkunta sijaa tuossa. Joka tapauksessa numerolla 9 kärjessä Jesse Saarinen vie. Tietoa lähdön nimiinsä. Ei koko alkuerää, vain tuo ensimmäiset mutkat, ensimmäinen kierros. Siellä tuplakelto, nyt on iso nippu, siellä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaveria neloskohdalla ja punainen lippu, se on siinä sitten se kilpailu. Se on pysäytetty, se on semmoinen nippu, että sitä ei saada tähän selvitettyä. Otetaan se pääsuoralle, pysäytetään autot punaisella lipulla. Valitettava, osui vielä tuohon semmoiseen kohtaan, missä minulla on pieni näköestä, niin en sitä nähnyt, mutta otetaan tänne. Autot nippuun ja pääsuoralle pysäytetään ja sammutetaan moottorit ja kerätään. Katsotaan, että mitä siellä tapahtuu. Ensimmäiseksi tietysti lähdetään liikkeelle siitä, että katsotaan, että kaikki on kunnossa. Se on se tärkein asia selvittää, että ketään ei sattunut. Kaikki kuskit tällä hetkellä seisovat. Se on hyvä merkki. Sen jälkeen aletaan sitten miettimään, että onko autossa jotain vahinkoa ja pystyykö sillä kilpailemaan? Siellä ainakin etukatetta vähän irti. Yhdessä autossa sinne tulee tuo peräkärry keräämään porukkaa kasaan. Nappaamaan sinne lavalle autoja. Nyt on vaan sellainen pieni ongelma, että siellä taitaa olla yksi auto enemmän kuin mahtuu kyytiin. Että joku saataisiin siitä käyntiin ja ajamalla pois, niin se auttaisi jo paljon, mutta ei nyt sitten. Joudutaan ihmiset tekemään kaksi kiekkaa, ei se mitään. Otetaan tähän porukka kasaan. Santeri Hakala siinä onnistui lähdössä yhden paikan ottamaan ja Mika Mannila kakkospaikalta joutui
yhden paikan antamaan periksi. Siellä odotetaan, siellä mekaanikot varmaan valmiina, jos annetaan lupa, niin tulemaan tonne, mutta ei vielä. Eikä mekaanikot saavat tulla tänne. Tervetuloa. Katsotaanko me mekaanikkojen kilpajuoksu. Meillä on aikaisemmin ollut. Siellä tullaan hölkäten ja laitetaan alkuperäiseen lähtöjärjestykseen autot ja sitten katsotaan, että kaikki on taas kunnossa. Otetaan uudestaan tämä ensimmäinen alkuerä kokonaan. Tosissaan laitetaan autot alkuperäiseen lähtöjärjestykseen, eikä ei siihen, mitä tämä oli nyt tämän alkuerän ensimmäisen kierroksen jälkeen, vaan siihen järjestykseen, mikä se oli ennen kuin lähdettiin tähän alkuerään. Eikä vähän joudutaan nyt sumplimaan tätä, mutta se on hyvä tämänkin asia käydä läpi ja treenailla vähän. Ja tärkein asia tietenkin on se, että kaikki on kunnossa ja ketään ei sattunut. No niin, meillä on täällä hei kerros kakkospaikka. Onko se niin vaikea täällä kuin Porissa vai mikä tuossa kakkospaikassa on aina niin haastava? No, on niin nopea eka mutka ja ei ole paljon tilaa siellä niin ulkona, niin se on aika vaikea lähteä, kun kilpakaverit pääsee sisälle ja tulee sieltä ohi, niin siinä voi menettää monta paikkaa. Pitääkö tässä vähän niin kuin taktikoida, että kuka joutuu tai kuka pääsee lähteä kakkoselta? Vähän varmaan, en mä tiedä. Mutta sä pääset nyt yrittää uudestaan sitä. Joo. Se edellisen kerroksella se et saanut pidettyä kakkospaikkaa siinä mutkissa, mutta nyt pääset uudestaan kokeilemaan. Siinä pitää olla vaan ilmeisesti nopea ja röyhkeä. Joo. Sitä kahdetaan. Mitäs tuossa äsken muuten kävi? En mä oikein itsekään tiedä. No niin. Sä vaan yhtäkkiä huomasit, että sä oot kyljellä siellä. Niin. Ja sitten jotain. Se on just tommoista. Ei sitä aina itsekään tiedä, mitä tapahtuu, mutta sä oot kunnossa. Vähän pitelit kylkeäsi äsken. Joo, vähän kolahti tonne. No niin. Toivottavasti se on sellainen, että se lähtee jäätelöllä. Varmaan. Sanotaan, että pitää laittaa kylmää, niin se jäätelö on ehkä paras, mitä voi laittaa, mutta muista syödä se.
Täällä on näköjään muutamalla autolla takapuskuriin tehty uutta designia. Se on tota... On muuten pienemmissä formulaluokissa nähty joskus sellaista, että kun siellä niinku etusiipi menee rikki tai takasiipi menee rikki, niin kaverit ajaa kovempaa. Siellä tulee niinku sellainen sisu päälle siinä vaiheessa, kun on vähän törmäilty, että on nähty niinku huimia suorituksia. Aha, siellä oikastaan, kattokaa siellä. Siellä on tota mekaanikon jalka oikaisee runkoa siellä vissiin. Ja mitä siellä tapahtuu? Mä uskon, hei, teillä on kaikilla vähän turhauttava fiilis tällä hetkellä seistä tässä, mutta eikö se silti aika kivaa kuitenkin? Ei ole kivaa. No on se kivaa, mekaanikot ainakin tykkää. Kaunis, ei ole liian kuuma. Se on ärsyttävää, kun on semmoinen tosi kuuma päivä. Nyt aurinko paistaa, sortseissa tarkenee silti. Se on ihan hyvä olla ja täällä on just hyvä. Nyt toi sadepilvi tuova, niin sehän ei tule tänne ihan. Ei se tule. Jos joku osaa joku sadetanssin, niin sitä varmaan tuolta harrastetaan. Siellä on niitä muutama kaveri, jotka haluaisi sen sateen tänne, mutta tota, ei ihan vielä. Otetaan nämä ekat alkuerät niin kuin kuivaskelissä, sitten otetaan vaikka toisiin alkueräihin se sate ja sade ja sitten finaaliin mennään ihan randomista. Oikein sellaista sadekilpailua on vielä tänä kautena ollutkaan. Meillä on ollut liian hyvät kelit. Tämä on kyllä niin kuin, tämä on liian hyvin menee nyt heidän jutut. Nyt on kuulemma mun vika, jos tulee sade. Mä manasin tän. Joo, mulle voi antaa sit palautetta, jos tulee sadekeli. Mä oon ehdottomastikin. Mä oon just niin vaikutusvaltainen ihminen, että pystyn vaikuttamaan näihin säihin. Todellakin. No niin, ja mekaanikoilla sitten uusi juoksukilpailu. Kuka ekana on siellä? Varikolla en usko, että jo hirveästi juostaan tässä vaiheessa. Tuleeko kaikki kuljettajat? Lähdetään tästä liikkeelle. Ensimmäisen kerran, kun tullaan linjalle, tapahtuu lähtö. Miksi järjestää sinne kierrosin? Lähdetään sitten, kun Tomi näyttää kirjasta. Eli kaikille muillekin tiedossa, ei se mikään salaisuus ole, kun se kerrotaan kaikille kilpailijoillekin, niin tosissaan yksi kierros ajetaan tuota järjestäytymiskierrosta ja sitten lähdetään saman tien. Eli seuraavan kerran, kun he tulevat tähän lähtölinjalle, niin sitten ajetaan jälleen kilpaa. Mitäs tää takana puolella? Onko kaikki jees? Tsemppiä. Hei, hyvän näköiset vehkeet teillä, kaunis päivä, mukava harrastus, mukava laji. Ei muuta kuin usvaa putkea ja uudestaan uusi aloitus. Mä menen pois täältä, mun homma ei ole olla täällä. Mä menen tuonne torniin, koska kohta heiluu vihreä lippu. Ja näin Mikko Mannilakin kakkospaikalta pääsee
kokeilemaan uudestaan tuota taian murtamista. Tuossa juteltiin vähän, en tiedä kuuluuko miten hyvin, mutta Mika sanoi sitä, että kun se on niin nopea ja kääntyy tuonne oikealle molemmat kaksi seuraavaa mutkaa, niin siinä on tosi vaikea pitää sitä kakkospaikkaa, kun siinä kaveri pääsee kovalla vauhdilla tulee. Ja nythän me tiedetään jo, että kun he kääntyvät tuolta, niin sit se on saman tien lähtö. Näin vähän näytetään sieltä, että iisimmin, pitäkää oma kaista, ottakaa vauhti rauhallisemmin ja näin saman tien ja jälleen kerran se kakkospaikan paha taika toteutuu. Ja nyt Mikko Mannila jää sinne kyllä aivan reilusti. Putoo sinne todella siellä, kun sitten aukeaa ovi, niin sieltä tulee todella monta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 antennolla Mannila tällä hetkellä 7 paikkaa putosi tuossa. Tuossa lähdöstä Jesse Saarinen otti lähdön hienosti. Keltainen lippu, siellä on taas kaksi kaveria jäänyt tuohon. Kolmosmutkaan. Ensimmäinen pääsee jatkamaan matkaa autolla numero 21. Joonatan Helleen pääsee jatkamaan ja myöskin toinen tuohon mutkaan jäänyt kaveri numero 95. Vili Nurmiko se on, joka sinne jäi. Ei kun Kerttu Mäkipää. Jesse Saarinen kärjessä ajaa nopeamman kierrosajan. Totta kai tässä vaiheessa kun ajettu vasta yksi kierros ja toisena sitten Santeri Hakala, Onni Tuisku, Jesse Hartonen, Jimi Suojelma, Viljami Pauna, Kasper Korelin ja kahdeksantena Mikko Mannila, joka tosissaan 7 paikkaa joutui antaa periksi ihan vaan sen takia, että lähti kakkosena. Se on tuo kakkospaikan taika. Sen on Tero Saari onnistunut tänään murtamaan ensimmäisenä. Me tiedetään siis aikaajojen perusteella, että vauhdillisesti Mikko Mannila kuuluisi olla toisiksi nopein kaveri radalla. Kohta me nähdään se sitten, että saako hän nostettua itsensä sinne paikalle, minne hän aikaajon perusteella kuuluu. Nyt on saanut otettua jo yhden paikan parannettua sieltä kärjessä numerolla 9. Jesse Saarinen, niin saanut siihen tuommoisen 4 autoa peräänsä. Siinä on Hakala, Hartonen, Tuisku, Suomella aika tiukassa nipussa tällä hetkellä. Ja sitten sieltä tulee Pauno ja sitten Mannila. Ja Mannilalle se on etu, että tuo Saarinen, Hakala, Hartonen, Tuisku, Suomella on tuossa lähellä tiukassa nipussa, koska se mahdollistaa myöskin hänen mukaan tulemisen tuohon peleihin. Ja nyt sieltä haetaan jo ohitusta sisälle, tullaan tuossa vikassa mutkassa. Ja nyt tullaan 3-4 rinnakkain suoralle. Kukaan ei oikein tiedä tässä vaiheessa, että kuka siellä on toisena. Santeri Hakala tietää, että hän johtaa. Jesse Hartonen, Jesse Saarinen, Onni Tuisku, Jimi Suomella. Mikko Mannila nopein kierrosaika siellä. Tällä hetkellä 7. hän on tulossa kovaa vauhtia ottamaan kärkeä kiinni. Hän on siinä tällä hetkellä auto numero 17, eli Viljami Paunan takana. Odottaa, että Viljami Pauna katselee sinne jo taaksepäin, että mitä ihmettä, kuka sieltä tulee noin kovaa vauhtia. Ja koska Mikko Mannila ottaa Viljami Paunan päänahan. Samalla kun voimme katsoa, että siellä on mutta aika älyttömän synkkä pilvi tulossa. Ja siellä sitten Mikko Mannila hakee lisää vauhtia. Siellä pieni ajovirhe vai joko niin, että meni rikki vehkeet. Sinne jäi Mikko Mannilan ajo. Hän ajaa tuonne ratavarikolle. Hakala, Hartonen, Saarinen, Suomella, Korelin, Kolari, Taipale, Väänänen, Savolainen, Pentti. Siinä 10 kärki. Jesse Saarinen tosissaan joutunut antamaan periksi. Lähti paalulta, mutta on nyt pudonnut 3. Santeri Hakala siinä kärjessä. Hakala, Hartonen. Kärkikaksikko tällä hetkellä. Molemmat ajaa Talvar-tiimin autolla. Jesse Hartonen kakkospaikalta nopea kierrosaika. Hän ei halua missään tapauksessa päästä Hakalaa karkuun. Haluaa pitää vielä mahdollisuuden ottaa tuon
ensimmäisen alkuerän voiton itselleen, jos siihen tarve tai mahdollisuus tulee. Ei saa päästä kaveria karkuun. Saarinen kolmantena, hän on samaa mieltä. Hän pysyy aika hyvin tuossa Hartosen vauhdissa tällä hetkellä. Siellä kärkeä seurataankin tällä hetkellä. Nähdään, kun Hakala, Hartonen, Saarinen kolmikko tulee nätisti. Nyt on lähellä kärkipaikan vaihtuminen. Ja sieltähän se vaihtuu. Vaihtuuko se uudestaan? Siellä on nimittäin tällä hetkellä Saarinen siinä kolmantena numerolla 9. Hakemassa itselleen myöskin parempaa paikkaa. Hau takaisin tuo paalu, miltä hän lähti. Ykköspaikka siellä. Hartonen tällä hetkellä johtaa. Ja nyt on kohta 3 nippu, 4 nippu. Sinne tulee nimittäin Suomella mukaan. Täällä haetaan ihan kilpaa tänään. Hartonen, Hakala, Saarinen, Suomella siinä tuo 4 kärki tällä hetkellä. 4 nippu, joka kärjessä ajelee. Jimi Suomella 4. ajaa nopeamman kierrosajan, mutta samalla on siinä vähän tarkkailemassa tuota tapahtumaa, että mitä siinä menee siinä nimittäin. On aika järkevää tapa myöskin se, että katsoo, että kun edessä lähdetään ajelemaan, niin ottaa siitä sitten kuittaa koko letkan samalla kertaa. Hartonen, Hakala, Saarinen, Suomella 4 kärki. Tuisku, Korelin, Kollari, Savolainen, Pauna, Taipale siinä sitten. Seuraavat sitten on Väänänen, Pentti, Alanko, Nurmi, Mäkiuuro, Kari, Kaananen, Kuuse, Hannonen, Mustonen, Bruman, Malmstedt, Ingo, Helleen, Pihla ja Mannilla, Mäkipää, Haaranen, Jääskeväinen, Malmstedt, Hyökki. Siinä tuota ryhmää porukkaa tällä hetkellä järjestyksessään. Hartonen, Hakala, Saarinen, Suomella joka tapauksessa 4 kärki. Neljän tiukka nippu. Ja nyt lähtee kärkipaikka vaihtoon. Sieltä Hakala Hartosen ohi sukeltaa. Se oli hyvin suunniteltu ja hyvin toteutettu ohitus. Ei siinä jäänyt Hartoselle mitään mahdollisuutta puolustautua. Hakala sen kärkipaikan itselleen otti. Mitä tekee seuraavaksi Saarinen? Päästäänkö siinä porukassa enemmänkin ohituksen makuun? Kun meillä on vielä minuutti aikaa plus 1 kierros. Kannattaa seurata tätä 4 kärken kamppailua. Tästä voi tulla vielä aikamoinen ohitusjuhla viimeisellä kierroksella, kun taulu heiluu, mutta ei heilu vielä minuuttia, vielä aikaa. Etan siis joka vika kierrosta siellä lähtee tälleen kerran. Ja nyt sieltä tulee jo 2 sitten. 3 samasta ovestakin auki. Ja meneekö vielä tähän? Vieläkö tässä muututaan? Nyt tämä kärjessä 3:lla ajaa Hartonen ja Saarinen tällä hetkellä. Ja sieltä kattokaa, seuraavaan mutkaan vaihdetaan jälleen kerran tuota kakkospaikkaa ja nyt pääsee kärjessä sitten ajamaan Hartonen karkuun. Ja sitten Saarinen pudotetaan sinne. Ja näin kärjessä numerolla 3. Jesse Hartonen, Jimi Suomela, Santeri Hakala ja Jesse Saarinen siinä tuo 4 kärki. Tällä hetkellä nyt se muuttuu saman tien tuo järjestys tuolla 3:ntena. Kakkospaikka vaihtui. Saarinen otti 3. paikan itselleen ja katsokaapa Hartosta. Jesse Hartosella on tällä hetkellä sellainen keula, että hänellä ei ole kyllä mitään ongelmaa, koska seuraavaksi näytetäänkin sitten jo 1 kierroksen taulua.
Hartosella ei mitään hätää. Hän tuo kärkipaikan tulee kyllä pitämään. Mutta kukaan toisena, se on meillä mielenkiintoinen, että siellä on tullut uusi nimi. Koreliin on tullut mukaan tähän. Ja jälleen kerran kakkospaikka menee vaihtoa, sinne joutuu sitten pistämään vähän savujarrua oikein viimeisen päälle, että saa pidettyä tuon kolmospaikkansa. Ja sitten on Koreliin mukana taistelussa ja nyt on siellä sitten kaksi rinnakkain, kun mennään mutkat läpi. Ja sieltä Koreliin nappaa siinä itselleen tuo neljännen paikan nappaako pysyvästi. Nyt se ohitusjuhla tuleekin tuonne sitten sijoista 3, 4 ja 5. Jälleen kerran Koreliin on lähdössä sieltä hakemaan parempaa sijoitusta. Tällä hetkellä kärjestä voittajasta ei ole epäselvyyttä, se on meille aivan selvä. Se tulee isolla erolla lopulta, Hartonen ottaa se ykköspaikka. Jesse Saarinen kakkospaikka. Ja Santeri Hakala kolmospaikka. Ja Jimi Suomela, Kasper Koreliin, Onni Tuisku, Viljami Pauna, Veeti Väänänen, Uno Kolari, Veeti Savolainen, siinä tuo 10 kärki. Rasmus Pentti, Joel Taipale, Kimi Alanko, Mikael Kari, Vili Nurmi, Joonas Kananen, Jaakko Pihla ja Emil Eepi Mäkiuuro, Oliver Kuuse, Veikko Hannonen, Jami Mustonen, Leo Bruman, Siiri Malmstedt, Albert Ingo, Joonatan Hellen, Miko Mannila, Kerttu Mäkipää, Miko Haaranen, Joonatan Jääskeväinen, Peetu Malmstedt ja Markus Hyökki. Siinä sitten loppupää.